pyydän teitä yhdessä kertaa lauleille. Tiivistäkää vähän siitä keskellä. Anna tunnille näkymään kestä. Käännös oikein. Ja käännös oikeaan. Kilpailija numero 28 ja 30 voi vaihtaa paikkaan. Sitten vielä itse asiassa numero 26 ja 28 vaihtaa paikkaan. Siellä oikeassa laidassa vaikka paikka. Hyvä. Ja jatketaan tästä. Käännös soimaan. Ja käännös oikeaan. Kiitos kilpailijat, voitte poistua.